Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Antti, kuuntele. Minä haluan harjoitella vielä kerran. Onko tämä lause täysin oikein? Hauska tutustua. Kiitos kutsusta. Kyllä. Se on aivan oikein. Lause on selkeä ja kohtelias. Mutta älä odota, että he vastaavat siihen pitkästi. Mitä tarkoitat? Eivätkö he vastaa? Sehän olisi outoa, eikö olisi? He vastaavat kyllä, mutta lyhyesti. Suomessa ihmiset eivät puhu paljon ensimmäisessä tapaamisessa. Se ei tarkoita, että jokin on pielessä. Pielessä. Mitä se sana tarkoittaa? En tunne sitä. Paile se tarkoittaa, että jokin on väärin tai huonosti. Esimerkiksi jokin on pielessä tai mikä on pielessä, eli mikä on huonosti tai mikä mättää. Ahaa. Pielessä jokin on huonosti. Hyvä sana. Mutta minä olen silti hermostunut. Tiedän, mutta äiti ja isä tietävät jo paljon sinusta. Olen kertonut heille kuukausia. He odottavat sinua. He eivät arvostele sinua. Kotimaassani vieraan luokse mennään aina pieni lahja kädessä. Onko Suomessa sama tapa? Toinko oikean lahjan? Pieni lahja on aina mukava. Sinulla on suklaalevy ja kukat. Se on enemmän kuin tarpeeksi. Äiti tykkää tummasta suklaasta. Hyvä. Minä laitoin ne kassiin oikein huolellisesti. Anteeksi, kun kysyn niin paljon kysymyksiä. Älä pyydä anteeksi. Tämä on iso askel sinulle. On luonnollista olla hermostunut, kun tapaa toisen perheen ensimmäistä kertaa. Antti, mikä sana on suomeksi sinun äidillesi? Eli minulle hän on kuka? Sinulle hän on anoppi. Anoppi tarkoittaa kumppanin äitiä. Ja minun isäni on sinulle appi. Appi tarkoittaa kumppanin isää. Ne ovat virallisia sanoja, mutta sinä voit kutsua heitä etunimillä. Anoppi ja appi. Outoa sanoa ääneen. Mitkä heidän etunimensä ovat? Marja ja Tapio. Äiti on Marja, isä on Tapio. Aluksi sinuttele heitä, jos olet epävarma. Selvä. Marja ja Tapio. Anoppi ja appi. Minä yritän muistaa. Anna, me olemme perillä. Näetkö tuon punaisen talon puiden takana? Se on heidän kotinsa. Voi ei. Vatsa tekee jo solmua. Okei. Minä olen valmis. Hengitä rauhassa. Minä olen koko ajan vieressäsi. Hei! Tervetuloa meille. Antti on puhunut sinusta paljon. Hei. Hauska tutustua. Kiitos kutsusta.
Toin teille pienen lahjan. Voi kiitos. Tämä on aivan tarpeetonta, mutta kiitos. Suklaa ja kukat. Hyvin kaunis ele. Tarpeetonta. Eikö se ole sopiva lahja? Tein varmaan jotain väärin. Ei. Lahja on aivan ihana. Tarpeetonta on vain suomalainen kohtelias sana, jonka me sanomme aina, kun saamme lahjan. Se tarkoittaa, et olisi tarvinnut tuoda mitään, olet tervetullut ilman lahjaa. Ahaa. Eli se ei tarkoita, että lahja on huono. Se tarkoittaa, että te olisitte ottaneet minut vastaan myös ilman lahjaa. Aivan oikein. Sinä ymmärrät hyvin. Mutta lahja on silti tervetullut. Minä tykkään tummasta suklaasta. Hyvä. Antti sanoi niin autossa. Ota takki pois. Ja kengät myös. Suomessa ei mennä kenkien kanssa sisälle. Voit laittaa kengät tähän riviin. Selvä. Minulla on sama tapa kotimaassani. Kengät jäävät aina oven luokse. Sepä mukavaa kuulla. Sitten tämä ei ole sinulle uusi tapa. Antti on vielä autossa. Hän tuo laukut hetken kuluttua sisälle. Selvä. Mihin minä laitan takin? Tähän naulakkoon. Juuri niin. Naulakko on vapaaseen koukkuun. Naulakko on tämä, johon takit ripustetaan. Naulakko. Hyvä sana. Painan sen mieleen. Tule, minä näytän olohuoneen. Isä on siellä lukemassa lehteä. Selvä. Maria, anteeksi, mutta kuinka minä tervehdin häntä? Kättelenkö vai... Riittää, kun sanot hei. Hän nostaa katseensa lehdestä ja sanoo sinulle myös hei. Älä huoli. Hän on hiljainen mies, mutta hyvä mies. Kiitos. Yritän olla rauhallinen. Hengitä rauhassa. Olet meidän vieras nyt. Antti, sano rehellisesti. Tein minä jotain väärin pöydässä. Kukaan ei puhunut mitään. Et tehnyt mitään väärin. Et ainoatakaan asiaa. Hiljaisuus oli täysin normaalia. Mutta me söimme noin 30 minuuttia, eikä kukaan sanonut sanaakaan. Kotimaassani se tarkoittaisi, että joku on vihainen tai loukkaantunut. Ymmärrän, miksi se tuntui oudolta. Mutta Suomessa hiljainen ruokailu on usein merkki siitä, että ruoka on hyvää ja seura on mukavaa. Kaikki keskittyvät syömään rauhassa. Eli hiljaisuus ei ole huono asia, vaikka pöydässä on vieras. Ei ole. Se on toinen kulttuuri. Monessa muussa maassa pöydässä puhutaan koko ajan. Suomessa monet tykkäävät enemmän hiljaisuudesta. Se on lepoa, ei kylmyyttä. Kylmyys tarkoittaa kylmää lämpötilaa. Vai voiko se tarkoittaa myös tunnetta? Hyvä kysymys.
Kylmyys tarkoittaa molempia. Voi olla pakkasen kylmyys ulkona, mutta voi olla myös ihmisen kylmyys. Eli kun joku on etäinen tai ei näytä tunteita. Ahaa, eli sinä sanot, että äitisi ja isäsi eivät ole kylmiä, vaikka he olivat hiljaisia. Juuri niin. Äiti tykkää sinusta jo. Hän tarjoili sinulle ensimmäisenä lisää perunoita. Se on suomalainen tapa osoittaa, että olet tervetullut. Oikeastikko? En tajunnut sen eleen merkitystä. Luulin, että hän oli vain kohtelias. Hän on kohtelias kaikille, mutta lisätarjoulu vieraalle on aina tarkoituksellinen ele. Se on vieraanvaraisuutta. Vieraanvaraisuus. Mikä sana se on? Se kuulostaa pitkältä. Vieras ja varaisuus yhdessä. Vieras on henkilö, joka tulee kylään. Varaisuus tulee sanasta varata, eli pitää huolta. Vieraan varaisuus tarkoittaa, että vieraasta pidetään hyvää huolta. Ruokaa tarjotaan, sauna lämmitetään, sänky laitetaan valmiiksi. Se on kaunis sana. Vieraanvaraisuus. Minä opetan sen muistiin. Hyvä. Anna äidille aikaa. Hän puhuu enemmän, kun hän tuntee sinut paremmin. Se voi viedä päivän, viikon tai kuukauden. Kuukauden. Toivottavasti vain päivän. Minulla on opiskelut maanantaina. Minä tarkoitin sen sanontana. Mutta katso, äiti tulee jo keittiöstä. Hän haluaa varmaan apua tiskeissä. Minä tarjoudun auttamaan. Se on hyvä ele, vai mitä? Erinomainen ele. Mene rauhassa. Minä jään tähän isän kanssa. Pidätkö koulusta? Antti sanoi, että opiskelet maisterin tutkintoa. Pidän kyllä. Opiskelut ovat raskaita välillä, mutta minä pidän aineestani. Minä opiskelen kielitiedettä. Kielitiedettä. Eli sinä tutkit, miten ihmiset puhuvat. Aivan niin. Tutkin, miten kieli rakentuu ja miten ihmiset oppivat kieliä. Suomi on minulle vasta toinen vuosi. Sinä puhut hyvin selkeästi. Helppo ymmärtää. Joskus opiskelijat puhuvat liian nopeasti, mutta sinä puhut rauhassa. Kiitos. Yritän puhua hitaasti, jotta sanat tulevat oikein. Joskus muistan kieliopin, mutta puhe katoaa. Niin käy meille kaikille välillä. Voinko kysyä yhden asian? Suoraan. Tietysti. Voitte kysyä mitä tahansa. Onko sinun perheesi sinun kanssasi täällä Suomessa? Vai oletko aivan yksin täällä? Olen yksin. Perheeni on kaukana. Kotimaassani. Näen heitä videopuhelussa joka viikko,
mutta en ole nähnyt heitä yli vuoteen. Vuoteen. Se on pitkä aika. Onko se ollut sinulle vaikeaa? On välillä. Aluksi se oli oikein vaikeaa. Mutta nyt minulla on Antti, minulla on opiskelut ja muutama ystävä Helsingissä. Päivät kuluvat helpommin. Anna, kuuntele. Sinä olet täällä nyt tervetullut. Jos sinulla tulee ikävä, tai jos olet sairas, tai jos sinä tarvitset apua, soita meille. Me olemme 2 tunnin matkan päässä. Kiitos. Te ette tunne minua vielä, mutta sanotte näin. Antti tuntee sinut. Se riittää meille. Eikä perhe Suomessa ole vain veriside. Se on myös valinta. Verisaide? Mitä se tarkoittaa? Veriside on side, joka tulee verestä. Eli äiti, isä, sisarus, biologinen suku. Mutta perhe voi olla myös laajempi. Ystävät, kumppanin perhe, kummilapset. Kaikki, joista pidetään huolta. Se on kaunis ajatus. Kotimaassani perhe tarkoittaa yleensä vain veristä sukua. Mutta täällä se voi olla laajempi. Joka talossa on omat tapansa. Meillä on tämä tapa. Ota se vastaan, jos haluat. Otan vastaan. Kiitos, Maria. Tulehan, Anna. Näytän vajan sinulle. Täällä me säilytämme työkaluja ja vähän muutakin. Kiitos. En ole koskaan ollut suomalaisessa maalaispihassa. Kaikki on niin rauhallista täällä. Tämä vaja on noin 60 vuotta vanha. Minun isäni rakensi sen. Hirsi kestää kauan, kun sitä pitää kunnossa. Hirsi. Mikä se on? Hirsi on iso pyöreä puu, jota käytetään talon seiniin. Katso tätä seinää. Jokainen seinä on tehty näistä pyöreistä puista. Ne ovat hirsiä. Aha. Eli koko talo on tehty puusta. Se on kaunista. Kotimaassani vanhat talot ovat usein puuta, mutta eri tavalla rakennettuja. Niin. Joka maalla on oma puutaponsa. Tässä on kirves, saha ja kaikki työkalut. Tämä on halkopino. Halkopino. Onko se sama kuin polttopuut? Hyvä huomio. Halko on yksi puun pala. Pino on monta palaa päällekkäin. Halkopino on iso kasa halkoja seinää vasten. Niitä poltetaan saunan kiukaassa ja takassa talvella. Halkopino? Saatte itse puut metsästä. Osan saamme metsästä, osan ostamme. Tämä metsä takana on meidän. Pieni metsäpalsta, mutta riittää lämmitykseen. Onko teidän oma metsä? Mistä yksityinen ihminen saa metsän?
Se on isältä peritty. Suomessa monella perheellä on pieni metsäpalsta. Sitä hoidetaan sukupolvelta toiselle. Se ei ole rikkautta, vaan vastuuta. Vastuuta. Pidätte siitä huolta. Niin. Metsä antaa, kun siitä pitää huolta. Liikaa ei oteta, vain mitä tarvitaan. Se on kaunis ajatus. Saanko kysyä jotain, Tapio? Kysy vain. Antti sanoi, että te olette hiljainen mies. Mutta nyt te puhutte minulle paljon. Miksi? Talossa keittiössä on monta naista. Kahvia ja paljon ääntä. Vajassa on hiljaista. Vajassa on helppo puhua. Ymmärrän. Te puhutte tilanteen mukaan, ette ihmisen mukaan. Niin sanoisin. Sinä ymmärrät hyvin suomalaisia, vaikka olet ollut täällä vasta vähän aikaa. Yritän oppia. Kiitos, että opetatte minulle. Antti, selitä minulle vielä kerran rauhassa. Mitä minä teen, kun menen sisälle saunaan? Ihan rauhassa. Ensin käyt suihkussa. Suomessa peseydytään aina ennen saunaa. Se on tärkeä sääntö. Selvä. Suihku ensin. Sen jälkeen? Sitten menet saunaan pyyhkeen kanssa. Istut lauteille. Lauteet ovat ne puiset penkit, joilla istutaan saunassa. Pyyhe laitetaan istuimen alle. Miksi pyyhe alle? Eikö sen pitäisi olla päällä? Pyyhe alle on hygienian vuoksi. Kun moni ihminen käyttää samoja lauteita, pyyhe pitää lauteet puhtaina. Se on suomalainen saunatapa. Ahaa. Sitten kiuas. Mitä siitä pitää tietää? Kiuas on saunan kivipesä, jossa polttopuut palavat ja kivet kuumenevat. Älä koske kiukaaseen. Se on kuuma. Hyvin kuuma. Ymmärrän hyvin. En koske. Mutta vesi kaadetaan kiviin, eikö niin? Aivan. Kun heität vettä kiukaalle kauhalla, syntyy löylyä. Löyly on saunan höyry, joka tekee ilmasta kuuman ja kostean. Löyly. Kuuma ja kostea ilma. Onko sopivaa, että minä heitän löylyä? On sopivaa, mutta ensimmäisellä kerralla anna äidin tai isän heittää. Heille se on heidän saunansa. Voit kysyä kohteliaasti, saako lisää löylyä? Tai ottaisitteko vielä lisää? Saako lisää löylyä? Hyvä. Entä vihta? Antti, mitä vihta tarkoittaa? Marja mainitsi sen aikaisemmin. Vihta on pieni nippu nuoria koivun oksia.
Sitä lyödään pehmeästi iholle saunassa. Se tuoksuu hyvältä. Ja se on hyväksi iholle ja lihaksille. Lyönti ei satu. Se on rauhallinen ja lempeä. Onko se pakollinen? Voinko jättää sen väliin, jos sen halua? Ei se ole pakollinen ollenkaan. Voit vain istua, hengittää ja nauttia lämmöstä. Vihta on perinne, mutta vapaaehtoinen. Hyvä. Sitten saunan jälkeen. Mitä silloin tapahtuu? Sitten mennään uimaan järveen viilentymään. Tai jos järvi tuntuu liian kylmältä, otat viileän suihkun. Sen jälkeen kääriydyt pyyhkeeseen ja istut rauhassa hetken. Onko järvi todella kylmä nyt? Hieman pelottaa mennä veteen. Vesi on viileää, mutta sauna lämmittää sinut ensin. Hyppy veteen kestää muutaman sekunnin. Sen jälkeen tunnet itsesi todella raikkaaksi. Selvä. Onko vielä jotain, mitä minun pitää tietää? Vain yksi asia. Saunassa ei ole kiire. Hiljaisuus saunassa on hyvä asia. Älä yritä puhua koko ajan. Anna lämmön tehdä työnsä. Hiljaa, rauhassa, ei kiirettä. Sen minä ymmärrän. Mennäänkö? Mennään. Äiti meni jo edeltä. Tervetuloa suomalaiseen saunaan, Anna. Maistuiko sauna? Maistui. Oikeasti maistui. Aluksi tuntui kuumalta, mutta sitten hyvältä. Hyppy järveen oli pelottava, mutta nyt minulla on niin raikas olo. Niin se on. Suomalainen sauna pesee enemmän kuin vain ihon. Se pesee myös päivän pois mielestä. Pesee päivän pois mielestä. Tarkoitatteko, että huolet katoavat? Jotain sellaista. Saunassa ei voi miettiä työasioita pitkään. Lämpö pakottaa olemaan tässä hetkessä. Se on hyvä ajatus. Kotimaassani meillä on kylpylöitä, mutta ne ovat erilaisia. Saunan hiljaisuus on uutta minulle. Aluksi se on outoa kaikille, jotka tulevat muualta. Hiljaisuus tuntuu jännittävältä. Mutta sitten siitä tulee mukava. Maria, miksi taivas ei pimene? Kello on jo myöhä, mutta valoa on yhä. Kesällä Suomessa on niin sanottu valoisa yö. Aurinko ei laske kokonaan tai laskee vain vähän aikaa. Pohjoisessa aurinko ei laske ollenkaan. Tämä on luonnon lahja meille talven pimeyden jälkeen. Valoisa yö. Kaunis sana. Onko tämä luonnon lahja teille tärkeä? On. Talvi on pitkä ja pimeä. Marraskuussa ja joulukuussa aurinko nousee myöhään ja laskee aikaisin. Kesällä saamme valoa takaisin.
Siksi suomalaiset menevät kesällä mökille ja istuvat ulkona myöhään. Ymmärrän. Te lataatte itseänne valolla, kuten puhelinlaturilla. Hyvin sanottu. Aivan niin. Me lataamme itseämme kesällä. Saanko sanoa jotain henkilökohtaista, Maria? Voit sanoa. Minä pelkäsin tätä viikonloppua kovasti. En tiennyt, osaanko olla teidän vieras oikein. Mutta tämä on ollut hyvä päivä. Te ette ole arvostelleet minua. Miksi arvostelisimme? Sinä olet Antille tärkeä. Se riittää. Loput opit ajan kanssa. Kiitos. Tämä tuntuu siltä, että minä kuulun jonnekin. Se on ollut pitkään vaikeaa täällä. Sinä kuulut tähän kaikkien meidän mielestä. Annetaan ajan tehdä työnsä. Kaikki paikoilleen. Tämä on kaunis paikka. Kiitos, kun te toitte minut tänne. Kiitos sinulle, kun tulit. Ota pullaa, Anna. Tämä on äidin omaa leipomaa. Eilen illalla taikinasta tuli vähän liian iso, joten pullaa on paljon. Kiitos. Se tuoksuu aivan ihanalta. Onko tämä tavallinen suomalainen pulla? Aivan tavallinen. Vehnää, sokeria, voita ja kardemummaa. Kardemumma on se mauste, joka tekee pullasta suomalaisen. Voi miten hyvää. Kardemumma maistuu lämpimältä. Pehmeä leipä ja makea maku. Kahvia myös. Suomalaisilla on tapa. Pulla ilman kahvia on kuin sauna ilman löylyä. Hyvä vertaus. Otan kahvia, kiitos. Vähän maitoa siihen, jos käy. Käy hyvin. Maria sanoi, että nukuit hyvin. Sänky ei ollut liian kova. En ole nukkunut näin hyvin pitkään aikaan. Helsingin asunnossa kuuluu aina katumelua. Täällä on aivan hiljaista. Niin. Kun me menemme kaupunkiin, meidän on vaikea nukkua. Liian paljon ääntä. Liian paljon valoja. Me palaamme aina nopeasti tänne. Käyttekö Helsingissä usein? Pari kertaa vuodessa, kun on pakko. Joulun aikaan ja kun Antti tarvitsee apua remontissa. Helsinki on hyvä paikka käydä, mutta parempi paikka lähteä. Hyvä paikka lähteä. Tarkoitatteko, että parempi paikka, josta lähteä pois? Aivan niin. Helsinkiin mennään, mutta sieltä myös tullaan kotiin. Mökkiin, metsään, hiljaisuuteen. Tapio, te teitte juuri vitsin, eikö niin? Ehkä pienen. Pieni vitsi,
sopii sunnuntai-aamuun. Liian iso vitsi olisi liikaa työtä näin aikaisin. Sekin oli vitsi. Minä ymmärsin. Olen oppinut tämän viikonlopun aikana, että suomalaiset vitsit ovat hyvin hiljaisia, mutta hyviä. Niin ne ovat. Kuiva huumori, sanotaan. Kuiva tarkoittaa, että ei ole liikaa naurua eikä isoa esitystä. Vitsi sanotaan vakavasti ja sitten kuulija päättää itse, oliko se vitsi vai ei. Kuiva huumori. Kotimaassani huumori on yleensä kovaäänisempää. Mutta tämä on hauska tapa. Täytyy kuunnella tarkasti. Niin, ja siksi me tykkäämme ihmisistä, jotka kuuntelevat. Tervetuloa pöytäämme, Anna. Tästä edes saat tulla milloin haluat. Kiitos, Tapio. Tämä tarkoittaa minulle paljon. Antti, näitkö, mitä äitisi laittoi käteeni? En nähnyt tarkasti. Hän halasi sinua ja painoi jotain kämmeneesi. Mikä se on? Pieni kangaspussi. Sisällä on vanha hopearintaneula. Pieni, kaunis, vanhan oloinen. Voi ei. Anna, näytä minulle. Tässä. Onko tämä jotain tärkeää? Sinun ilmeesi on outo nyt. Tämä on isoäidin rintaneula. Isoäiti antoi sen äidille, kun äiti meni naimisiin isän kanssa. Se on yli 100 vuotta vanha. 100 vuotta. Mutta Antti, miksi hän antoi sen minulle? Mitä se tarkoittaa? Meidän suvussa on perinne. Tämä rintaneula on siirtynyt sukupolvelta toiselle. Aina äidiltä pojan kumppanille. Mutta se annetaan vain silloin, kun äiti on aivan varma. Varma. Varma mistä? Antti, sano suoraan. Varma siitä, että kumppani kuuluu perheeseen. Että tämä ei ole ohimenevää. Että hän on tervetullut pysyvästi. Voi luoja. Mutta me olemme olleet yhdessä vasta 7 kuukautta. Onko tämä liian aikaista? Antti, tiesitkö sinä tästä etukäteen? En tiennyt. Äiti ei kysynyt minulta. Hän päätti itse. Se tarkoittaa, että hän on todella varma sinusta. Mitä minä teen tämän kanssa? Pidänkö sen vain? Vai täytyykö minun sanoa jotain hänelle takaisin? Sinä pidät sen. Et palauta sitä koskaan. Se on nyt sinun. Mutta tämä tarkoittaa myös sitä, että suvussa odotetaan sinun olevan täällä myös huomenna ja vuoden päästä. Antti, minä tuskin tunnen heitä. Eilen aamulla minä olin vieras. Tänään minä saan suvun perheaarteen.
Tämä on liikaa yhdessä viikonlopussa. Hengitä rauhassa. Et sinä päätä mitään nyt. Mutta meidän pitää puhua tästä. Sinun ja minun. Helsingissä. Rauhassa. Antti, onko tämä se hetki, jolloin minä päätän, jäänkö Suomeen pysyvästi? Ehkä se on. Tai ehkä se hetki tulee myöhemmin. Mutta äiti antoi sinulle valinnan tämän rintaneulan muodossa. Hetkinen. Minulle tuli viesti. Tiinalta. Mitä Tiina sanoo? Antti, Tiina kysyy. Olenko nähnyt tämän aamun uutiset Helsingin yliopistolta? Hän sanoo, että meille kaikille kielitieteen opiskelijoille on tullut sähköposti. Tärkeä. Hän kehottaa lukemaan sen heti. Avaa sähköposti. Mitä siinä lukee? Antti, minun tutkimusryhmäni. He ovat valinneet minut 12 kuukauden vaihto-ohjelmaan ulkomaille. Lähtö on 6 viikon kuluttua.